Tämä matka Ustadje. Outo ihminen. Ustadje. Tutkinto. Joo, kiitos. Anteeksi, minä kuja. Ja kiitos, anteeksi, minä kuja tukän. Kiitoksia paljon. Ja. Se on yksi toinen, mitä te tehdään vaan rouvasti hänelle kanssa. Sitten että otetaan vatta alta. Ettei saa tiputtaa liian korkealta. Ei saa tiputtaa. Ei. Et simmottis. Yksivuotias. Otan täällä. Hän on yksivuotias. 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 Joo, sekin on hyvä. Kun sä tunnet, kun mä en tuntenut, niin sitä Ai, kiitos paljon. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Oli ihana tutustua. Joo, ihana. Niin kuin tutkija ja opettaja, sä tiedät näistä eläimistä tutkia. Niin. Mä oon tuon biologian tutkija ollut. Ai jaa. Vieläkin, vielä tutkin vieläkin. Ihanaa. Ja mä opastan paljon ihmisiä täällä. Joo, kiitos. Kiitoksia, moikka, kiitoksia. Kiitos paljon. Kiitos, moikka. Moi moi.